3, 2, 1. Aja 120. Vasen täys yli nypyn pitkä 7. Vasen nopee 4. Oikee nopee yli nypyn sumppuun 100. Oikee nopee sumppuun ei sisältä kirraa. Jatkuu oikee eri yli nypyn. Jatkuu vasen nopee 120. Vasen loiva 6. Vasen eri yli nypyn. Vasen eri yli nypyn. Sumppuun heti oikee loiva 6 keskeltä yli nypyn. 8 huomio keskeltä yli nypyn. Heti oikee nopee sumppuun. Vasen loiva pitkä 8. Vasen nopee sumppuun 300. Keskeltä yli nypyn. Jatkuu keskeltä yli nypyn. 100. Vasen loiva pumppu. Jatkuu oikee eri miinus sumppuun. 8. Oikee nopee yli nypyn. 8. Vasen eri yli nypyn. Jatkuu vasen loiva yli nypyn. Vasen eri sumppuun. Jatkuu oikee loiva irraa pitkä sumppuun. Jatkuu vasen nopee miinus yli nypyn. Ei sisältä. 7. Oikee eri miinus. Oikee nopee yli nypyn. Heti vasen nopee miinus pitkä. Vasen K yli nypyn. Jatkuu vasen nopee. Jatkuu vasen nopee. Heti oikee nopee yli nypyn pitkä 6. Oikee eri yli nypyn. Jatkuu vasen nopee sumppuun 5. Huomio oikee nopee yli nypyn sumppuun. Vasen eri jatkuu oikee eri yli nypyn sumppuun 200. Oikee loiva heti vasen loiva 6. Oikee loiva 8. Vasen täys pitkä heti yli nypyn sumppuun 5. Vasen nopee yli nypyn sumppuun. Jatkuu oikee nopee yli nypyn. Jatkuu oikee loiva. Jatkuu oikee loiva yli nypyn. Vasen täys yli nypyn 140. Oikee eri sumppuun 8. Vasen nopee yli nypyn. Vasen eri pitkä yli nypyn. Huomio oikee eri. Jatkuu oikee K sumppuun. Ei sisältä. Jatkuu vasen K. Jatkuu oikee eri yli nypyn. Jatkuu vasen loiva. Oikee loiva. Jatkuu vasen nopee yli nypyn. 100. Oikee nopee. Heti vasen nopee. Vasen täys. Huomio 4. Vasen hidas. Jatkuu oikee K nyppy. Jatkuu vasen eri 5. Oikee eri irraa yli nypyn pitkä. Jatkuu vasen nopee. Jatkuu oikee K. Jatkuu vasen eri pitkä. Jatkuu vasen K 7. Oikee täys. Maali.